Joo, tässä taas. Vilkastaas taas Venezuelan suuntaan. Niin kuin mä oon monesti sanonut, mä pidän tätä Venezuelaa kiinnostavana, koska öljyrikas maa, jossa oli valtavan korkea elintaso, miten se on täysin romahtanut? No, kommunismia voi kiittää kovasti, tai se on enemmänkin muuttunut kleptoarkiaksi sinänsä. Ja nyt, jos asiat menee tosi pahasti vinoo, Venezuela on päästänyt tehdä pienen ryöstöretken niin kuin tuonne Guanan suuntaan. Tämähän tästä Venezuelasta länteen sijaitseva pieni osuus juontaa, ja tämä rajakista juontaa juurissa siirtomaavala-aikaa ja muita vastaavaa, kun rajoja ei ihan tarkkaan määritelty. Ja Kainassa, vaikka se on paljon viidakkoa ja muita pieni väestö, se 200 000, miten siinä menee, mutta kun siellä on öljyä, kultaa ja muita juttuja, ja niin, onko tässä niin kuin jälleen pieni valloitusjuttuja sinänsä. Ja kansalta ja kansanedustajilta kai kysytään neuvoa, tällainen äänestys ja muita on tulossa sinänsä. Eli tässä on kai pelottavaa tilanne, että jos käännetään sisäpoliittiset ongelmat ulkopoliittiseksi, että mennään niin kuin sotaan tässä vaiheessa, yritetään kaapata toisaalta niin kuin rikkauksia sinänsä. Niin nämä sodat ei ole mennyt pois muodista, vaikka kuviteltiin. Venäjähän se osoitti sinänsä. Eli tässä on aika ikävä tilanne. Ottaa huomioon Venezuelan muutenkin tilanteen, joka on katastrofaalinen sinänsä. Talous on täysin niin kuin romahtanut jossain määrin. Yhteiskunta jotenkin pysyy kasassa, koska no, se 20%, jotka tukee hallintoa, niillä on aseet ja ne no, käyttää aika rajuja metodeja, että ne pysyy siellä. Vaikka nyt on kuulemma jotkut vaalit tulossa keväällä, mäkin tein sitä juttuja, ehkä tulisi opposition ehdokas sinänsä. Mä mietin, että mikä tässä on nyt oikein tarkoitus sitten. Eli tässä on pelottavassa tilanteessa, että tässä ensi kuun aikana tiedetään, että mihin se lähtee sinänsä. Toivon mukaan ei todellakaan aloiteta uutta sotaa sinänsä. Brasilia on tietääkseni laittanut jo oma armeijansa vähän valmiuteen, että se on kai menossa Guanan tukemaan sinänsä. Siitä saa nähdä, minkälainen sotku siitäkin tulee. Pitää muistaa, että onko se Luna vai mikä se nyt oli se mielenkiintoinen tyyppi siellä Brasiliankin johdossa sinänsä, ja hänellekin voisi sota hyödyntää omaa poliittista sinänsä, että sisäpoliittiset ongelmat pienenisi vähän sinänsä, koska sodan aikana yleensä kaikki ryhmittyy johdon ympärille, oli se johto minkälainen tahansa, ainakin aluksi. Mutta aika vaarallinen tilanne tässä vaiheessa. Toivotaan, että ei nyt oikeasti tapahtuisi mitään. Eihän niin kuin Venezuelan kansalla ei olisi tarpeeksi ongelmia. Mutta kuvittelisin, jos se on niin hullu, että se hyökkäisi sinänsä. Niin miten rupeaa reagoimaan ympäröivät maat sinänsä? Yhdysvaltojen, tai en tiedä puuttuisiko se sinänsä, joutuisiko se sinänsä. Ja brittiä ja muut vastaavat sinänsä. Ja muut Etelä-Amerikan maat, mitä se Brasilia lähtisi tekemään. Että onko nyt on hetki, että hei, nyt täytyy puuttua. Ja uskaltaako ne sitten, jos oikein pahasti menee, että heitetäänkö Venezuelan hallinto pihalle? Mutta se vaatisi niin kuin sotilaallista toimenpidettä ja jonkin verran resursseja, että se saataisiin aikaa. Ja se onkin aikamoista. No, katsotaan, jos se menee siihen. Mutta toivottavasti ei nyt tapahdu mitään. Ehkä tämä on vaan Venezuelan hallinnolta sellaista, hei, kattokaa, me voidaan ottaa näitä ja muita vastaavaa, mutta sitten vaikenee, kun joutuisi oikeasti tekemään ikäviä tekoja. Tässä tapauksessa aloittaa sotaa oikeasti tai lähettää joukkoja sinänsä. Ja viidakkotaistelu ja sademetsissä, no, tiedän minkälainen sekasotku siitä saadaan oikeasti. Tässä kaikki. Jatkoi.